niin. Oikein hyvää pääsiäistä kaikille. Hyvää pääsiäistä. Meilläkin on täällä pääsiäinen alkanut. Tässä on varastojen käkköstä, mitä on. Todiste, että olemme ammattilaisia tässä asiassa. Ei, tää on vähän huijaus, koska täällä on näitä tämmöisiä pieniä, mitkä on... No kerropa sinä, mistä ne. Ei se näy. Nää on ostin semmoisen purkkapalloautomaatin, niin sen mukana tuli tällaisia yllätysmunia. Että siellä on kaiken näköisiä pieniä, mutta kyllä ne on ihan sitä samaa kamaa, mitä noista munistakin löytyy. Mutta valtaosa siis niistä on niistä. Ja nämä on siis tyhjiä, mitä täällä on. Ei olekaan. Ei ole tyhjiä kaikki. Kyllä niissä on sisällä jotain. Mitä te oikein katsoa? Mikä se on? Siellä on muumi. Muumimamma. Muumimamma löytyy täältä munasta. Kyllä näissä osassa on jotain sisällä. No. Mutta näitä on siis säästetty sen takia, että just jos siihen purkkapalloautomaattiin haluaa joskus jotain. Vähän näy vuoksi jotain ostettavaa. Ja sitten noita kinderi tommosia juttuja me ollaan laitettu roskikseen, mutta sitten on tämmöisiä, mitä me ollaan säästetty. Mä en muista yhtään, mistä munasta tää on. Tää on jostain ulkomailta mun mielestä jopa. Joo, se on jostain ulkolaisesta. Ja sitten oli noita Paavo Pesusienimunia oli jossain viime vuonna, vai sitä edellisenä niitä oli. Niin. Joo. Sitten meillä on niitä hamstereita tietysti, kun niitä hamstereita niin. Meillä on ollut, niin Mutta niitä ei täällä. Joo. Mutta paavot on kyllä, on nekin säilytetty kyllä. On niin jossain, mutta ei ole näköjään täällä. Paavoja on kyllä ihan mukava kasa tossa noin. Ja Super Saiyan-lainenkin oli jossain. Joo, niitä on Dragon Ball Z-hahmoja. Jostain syystä niitäkin on tänne jäänyt, mistähän se johtuu. Mistähän se johtuu? Mä oon vastaan. Yes, Super Saiyan, yeah. Mikä toi? Mä oon noin pingviinit. Mä askarin pingviinit. Jalusta tässä on. Jalusta. Mä nyt rikkus. Joo. Ja tämähän tuli nyt tässä tällä viikolla Kinderistä. Joo. Joo, mennäänkö nyt siihen pääasiin, mutta ihmiset varmaan niin. Joo. Meidän lelukokoelma. Nämä munat, mitkä makuarvosteltiin, joo, niin mennään nyt halvimmasta taas. Oliko sitä se? Ei se ollut halvin, kun se oli tämä halvin. Kit jotain se oli. Niin. Kirkas muna. Avataan se nopeasti. Ota sä sieltä jo toinen esiin. Katsotaan, mitä täältä valmistaa. Täällä ei ollut mitään koottavaa. Täällä oli tämmönen heppa. Tosi tämmönen. Mutta se nyt on koko sarja. Se on sen halvan hinnan hinta, että siellä on heppa, mutta kyllä joku tykkää hepoista. No joo, aika pieni tämmöinen. Joo, sitten oli... on outo koottava. Joo. Ja itse asiassa onko se tämä... Se on se sama, minkä mä ostin sulle jo tuossa. Joo, tämä on. Sitä edeltävällä viikolla ostin. Edellisen tämmöisen vihreän, niin samanlainen vain sininen pohja. Joo, sama auto. Mutta hei, siinä on jotain koottavaa. Joo. Niin, tämä on koottava. Ja on tämä eri mallinen tämä auto. On. Vaikka se on saman värin. Plussa on siitä, että on koottava. Mä tykkään koottavista. Tykkäättekö te koottavista vai semmoisista keräilyhahmoista? Sitten. No tämä oli myös tai sama muna, mutta nyt sitten tuli tämmöinen. Tämä on tyttöväline enemmän. Tämä on siis kaula. Ei se ota siihenkin. Nyt se. Kaulakorva. Joo. Siihen voi pistää sitten itse nyörin ja laittaa sen kaulaan. Joo. Siinä tyttö ja poika pussaa. Olisiko se sillä, että punaiset munat on tytöille ja nämä vihreät pojille? Mm. Voi olla. Ehkä sun täytyy jatkaa testiä. Ehkä mun täytyy testata näin. Mikäs sitten oli? Se oli... dinosaurus. Täällä on joku. Siellä on selvästi jotain koottavaa. Näistä on hauskemmat on semmoiset, mitkä ei ole läpinäkyvässä, ettei suoraan näe. Niin, siinä on vähän jotain yllätystä. Täällä on jotain vähän enemmänkin. Tää on joku no sen näkee, että se on tuulimylly. Mä näen sen ai, jo heti. Ai, ottapa. Joo, täällä on. Ohjeet. Koottavaa, jes, mä ainakin tykkään. Joo. Älä niellä, äläkä syö, äläkä se mitään muutakaan. Luvaton. Joo. Sitten on rölli. Mä luulen tietysti, että siellä taitaa olla joku muovimöhkö siellä on. Joo, niinhän siellä on. Jos muovimöhkö siellä on. Röllistä joku hahmo. Sillä vähän niinku sillä olisi pissahätä. Sen näköinen. Mutta joo, tää on, siis onhan tää niinku ihan
laadukas ja fiksun ja hyvin työstetyn näköinen hahmo, mutta mä luulen, että tämä on ehkä enemmän faneille. Mä en itse lämpiä tämmöisille muovimöykyille. Haluan sitä koottavaa. Aa, no niin. Ja se oli Kinder. Tämä oli Kinder mistä. Täällä tuli tämmöinen sammakko ja mä miettelin, että miksi tässä on tämmöinen klipsu, että mikä funktio tällä on. Mutta kuvasta se selviää, sen voi laittaa reppuun tai taskuun. Hienosti. Joo. Sehän on Kindereissä nyt, että näissä ei ole enää koottavia. Ne on vuosi vuodelta mennyt silleen, että... Joo, ei. Että on ollut sellainen yksi, mitkä painetaan niin kiinni. No tämäkin mopo, mikä tuli, niin... Tämä on ihan sellainen, että ennen vanhaan tämä olisi ollut koottava ja täällä on edelleen nämä tämmöiset nastat ja kaikki, mutta tämä on niin kuin valmiiksi koottu. Joo. Tylsää. Ei ole enää koottavia. Tämä on ehkä yksi syy, minkä takia me ollaan joo vähän dissattu näitä. Mutta näiden lelut on silti, vaikka ne onkin tämmöisiä vähän möllimpiä ehkä nykyään, niin lelut on laadukkaimpia. Mm. Tämä on ihan, siis tämä on todella laadukas, kestävän näköinen, kovaa muovia ja sileet pinnat ja fiksut. Näkee, tämä on laatuvaikutelma hyvä. Mm. Niinpä. Mutta tuota noin niin... Kyllä ne kohtavat siitä. Joo, mä muistan, kyllä 90-luvun Kinder oli jotain. Se voi olla hei, että näitä hänen jenkkeihin saa tuoda, siitä saa, oliko se 2 000 ylikin dollarin sakot, jos tämmöisiä Kindereitä vie sinne maahan, koska siinä on niitä pieniä osia. Sä avaat tyttöjen Minnin. Kastetaan Minni pyyhekumi. No toihan on tosi hyvä juttu. Tämä on hauska. Mä en tiedä mikä tää on. Tää oli vielä erilaisia. Ei, ota, nyt näkyy. Ja Spider-Manista tuli joku tämmönen. Juego. Tää on siis vielä tämmösen, minkä saa pisteen. Mutta siis toi on tosi hyvä. Se on käyttökelpoinen ja kiva ja siinä on hyvä kuva. Ja, onko se muuten hajukumi vielä? Ei ole hajukumi. Suklaalta haisi. No, täältä tuli nyt tää sit, mitä mä netistä luin, moni pelkäsi, että mitä ihmettä. Niin, tää on ilmeisesti joku pahvinen dominopeli. Tai muistipeli, olisiko? Muistipeli. Joo, muistipeli se taitaa olla, kun siinä on... Joo, memori. Tää on muistipeli. Muistipeli. Revitään tämmöset käppyräkortit ja... No, on muistipelissä kyllä ideaa. On mutta joo. Silleen vähän laaduton ehkä. Mutta silleen pahvin pala. Toinen on ne palapelit. Ja sit mä oon kuullut, että on jotain semmosia dominoita. Pahvinen dominopeli. Nyt mennään vähän siitä, missä laita matali. Mä otat haluat avata. Mä otan Angry Bird. Ja otat sä sen, niin mä otan sen. Okay. No mut noihän on ihan käyttökelpoisia. Onko toi semmoinen, että se vaihtaa? Onko se semmoinen 3D? Ei ole niin laadukas. Mielestäni se on hienompi. Tää on kumia, käyttökelpoinen, tän saa vaikka mihinkä vaan. No näitä tämmöisiä, että saa kännykkään kiinni tää avaimen perään. Mutta on tää nyt vähän semmoinen plah. Okei. No me nyt pisteytetään nää. Tää on tietysti otantaa vähän huono, mutta pisteytetään nää lelut ja katsotaan lopputulos. Mikä selviytyy pisteiden perusteella voittajaksi. Niin. Joo. Sen mun täytyy nyt sanoa vielä näistä, että en tiedä, oletteko kiinnittänyt huomioon näihin kuoriin. Että ennenhän nämä meni aina tolleen vaakasuoraan. Tällä tavalla. Tällä tavalla. Tämä on se vanhanmallinen. Näin. Ja tänne pystyy tekemään soodapommin, eli pistit leivinjauhetta tai soodaa ja vettä. Ja sitten kun sen pisti kiinni, niin se pamahti mukavasti. Tai sitten tämä, että sen pistää vaan... No tässä on huono, tässä ei ole sitä semmoista... Tässä on vääränlainen tämä reuna. Mutta joo, kun pisti silleen tietyllä tapaa, niin sitten sen pystyy ampumaan, kun sitä ei painanut kiinni. Usein tästä tuota kapselista oli enemmän iloa kuin siitä tyhmästä muovin palasta niin sisällä. Tai pahvin palasta. Tälleen siis, kun pistää tähän ekan raitaan asti, niin sitten tällä pystyy ampumaan. Noin. Se lensi. Sinne lensi. Sä hait. Mutta siis, se siitä ilosta. Nää on nykyään... Eikö, tää oli, Kinder oli ensin tämmönen. Ja nyt se on... No tää on nyt. Onks se nyt? On. Ei, mut sittenhän on sieltä vaakasuuntaankin aukeavia on ollut. Niin on. Mut siis, tää on nyt se pointti, että nykyään nää on kiinni. Aina. Joo. Nää. Niin. Kai sekin, että joku voi siihenkin tukehtua. Niin. Siis ne on ja sitten on tää toinen malli, on nyt tää vaakasuora. Niin. Mä muistin, että Kinderin on tällä vaakalla. Mulla on kanssa hämärät, mä oon heitin sen nähdä.
edelleen. Mutta on ne kapselit vaihdellut kinderissäkin. Mm. Mutta tylsiksi ovat menneet. Tai sitten me ollaan kasvettu isoksi. Ei kun tylsiksi. Kai, sen on joku, kai tämän on joku pisten suuja tukettunut ja sen jälkeen ne on, niin, ei ole saanut. No ei se kiva on, mutta joo. No ei, mutta vaihdetaan mitä ne lapset tekee. Joo, eikä anneta niille yksivuotiaille tämmöisiä. Niin, näissä on mitään. Ikään rajaa. Ei saa antaa. Mm. Kyllä aina on vanhemmillakin vastuu. Vastuunsa. Mutta joo. Joo. Kootaan ne pisteet yhteen ja katsotaan vielä sitten, mikä selviytyy voittajaksi. Joo. Joo, sitten näitä... Arvo. Niin, mikä selvisi voittajaksi. Niin, lähdetään huonoimmasta. Ja halvin oli myös, mutta oli lelu oli huonoin. Joo, myös. Ja sitten tämä on myös vähän tämmöinen. Että tämä muoviheppa. Mutta tässä oli sen tämä idea, että sen saa kaulaan. Että siinä on jotain. Tosin heppa, jos tykkäät hepoista, niin se on ehkä parempi kuin tämmöinen. Joo, se on ihan... Ehkä tämän ikäisillä, kun nämä munat on niin tytöt ja pojat pussaamassa, ei ole vielä se juttu. Mm. Tykkäätkö hevosista? Mm. Sitten tämä pissahätäinen rollihahmo. No ehkä se on, jos tykkääs elokuvasta ja on hahmoista, niin se on jees. On sille mutta... ihan hienosti tehty siis. On laadukas. Mutta... Se ei ole ihan möntti, mutta silti. Silti. Se on tommonen muovinpala, möykky. Mm-hmm. Mä kutsun niitä möykyiksi. Sitten Spider-Man. Oli idea, että siinä on peli ja se on muistipeli, mutta sitten se, että kun se on suunnattu tonne, niin tämä on vähän tämmönen. Laatu loistava. Ja sitten se, että kun painetaan tämmönen pahvinpala, niin koen sen vähän semmoiseksi helpoksi. Mm-hmm. Helpoksi ja halvaksi ratkaisuksi. Ninja Turtles. Joo, tämä oli ihan, no tämä on oikeastaan käyttökelpoinen. Tämä voi pistää kaulaan tai avaimen perään tai vetoketjuun tai mihinkä vaan. Että tää on, ja tämä oli laadukas. Mm. Laadukas tämä lelu. Jotenkin silti. Mutta jotenkin silti vähän tylsä. Mm. Sitten kaveri tämä. Tämä menee tietysti vähän sinivalkoisin lasein. Torilla tavataan, 95. Mutta tota... Jotenkin se on hienompi. Tämä on hienompi. Niin... Ja sitten kun tämä on tämmöinen kuminen koho... Ei se ota siihen kiinni. Mutta tämmöinen kohokuminen. Mm. Niin tämä oli... Tämä laatuvaikutelma oli hyvä. Tämä oli semmoisen kalliin oloinen. Mm. Keitsen tollukkaa oikeesti. Sitten Kinder, sammakko. Joo. Muuten ehkä plahja tommonen mökki, mut siis tosi tosi laadukas ja ihan käyttöfunktio. Hahmona kiva. Joo. Joo. Sille löytyy ehkä, joku löytää sille käyttöä. Sitten tämä pääsi näinkin ylös, koska se on koottava. Joo, tää oli sen 45 senttiä tämä maksu tää muna. Mutta koska se oli koottava, niin siitä tuli plussaa, paljon plussaa. Mm. Sitten minnikumi, pyyhekumi, funktionaalinen, hyvälaatuinen, käyttökelpoinen mm. ja minifanille aivan oiva juttu. Tää oli ihan siis, miksei jopa aikuisellekin tai koululaiselle. No. Kyllä se varmaan eksyy mun penaaliin nyt sitten. Joo. Ja sitten voittaja. Tämmönen. Tämä oli nyt se halpa, mutta laadukas italialainen muna. Joskin vähän tämmönen. No ehkä se on vähän hepponen lelu, mutta siinä oli eniten koottavaa ja se on toiminnallinen. Tätä pystyy siis yrittämään. Hmm. Siinä oli niin kuin hieman semmoista kokeilemisen ja kokoamisen iloa. Niin okei, kyllähän se vanhenee nopeammin kuin noin tämmöiset hahmot, mutta... Pistä. Tänne nyt, tässä on maatila, missä jaha, ei se näy nyt kovin hyvin. Tuota ei se nyt näy oikein tummaa. Joo. Mä tämmönen. Tää oli tää lelukatsaus nopeasti. Tietty, tää täytyy nyt sanoa, että tää on silleen yksipuolinen, kun on vaan yksi kappale otos. Mm. Että sanotaan, että esimerkiksi toi koottava auto, niin se on ihan ok ja se on koottava. Mutta jos on sitä vihreissä munissa, ei mitään muuta kuin noita koottavia samanlaisia autoja. Se on nyt, meillä on tää ennenkin ollut ja se on aika mones, mitä meillä niitä on tullut. Niin. Okei, kerää koko sarja ja voit leikkiä sen jälkeen autoilla. Joo. Että ehkä silleen hyvä. Ja kumminkin ne toimii ne autot, että ne pyörät pyörii. Okei. Ja... Niin. Joo. Että tavallaan silleen vähän suppeutus, että on vaan se yksi kappale. Mm. No, mutta joku me lasketaan ne pisteet yhteen. Mitä joo. Ne pisteetetään. Okei, ja sitten vielä se loppukatsaus, eli voittajaksi selvisi... Niin, siis laskettuna makupisteet ja lelupisteet. Lelupisteet ja niin, keskiarvot ja... Niin, voittajaksi tuli Kinder. 3.75/5.
5. Se oli tasaisin. Sitten oli kakkoseksi. Tuli sitten Minni ja Spider-Man. Laskettiin siis levujen pisteet yhteen. Joo. Vaikka siis Spider-Manissa nyt olikin vähän kehnompi lelu, mutta silti. Ja sitten tuli Angry Birds ja Teenage Mutant Ninja Turtles. Joo. Ja nämä oli se hollantilainen Pip, mutta sitten täältä löytyikin, että se olikin Italiassa valmistettu se muna. Mm. Ai niin, ja sitten Dinosaurus. Puski kanssa, kun ihan tuli kolmannelle sijalle. Joo, ja se oli kyllä minusta, siinä oli hyvä hintalaatusuhde. Joo. Lelupalat pelasti sen. Joo, mutta mä tykkäsin suklaastakin. Että se oli semmoinen ihan pehmeä. Sä tykkäsit. Joo, ja sitten mikä meillä jäi ihan hännillä? Kids. Se oli tämä Milky Kid, turkkilainen halva muna. 1.75/5. Tämä oli halvin, suklaa oli pahin. Ja lelu oli huonoin, niin. Mutta hei, se on silti muna. Se on muna. Kyllä mä tykkäsin silti, kun munat on aina pääsiäismuna. Täytyy jo sanoa, että joku on meillä noiden suklaamunien perään. Joo. Minähän en kasva. Minä kasvan isoksi, mutta en aikuiseksi. Niin. Sitä vaan millä kummallakin olla. Mutta tosin sä saat nyt tuota ne suklaamuniluvut. Mulle riitti nämä sokerimunien syömiset. Kattokaa nyt tätä jätteen määrää. Onko näissä pakko olla tällaisia lippusia ja lappusia? Että voi luoja. 10 munan salto. Joo. Hyvää pääsiäistä. Moi moi. Moi moi.